Tällä videolla opit kutomaan 3 sukkulalla. 3 sukkulalla kudotaan tyypillisesti räsymattoja. Ja kutominen aloitetaan sillä lailla, että ensimmäinen kude heitetään virjöön ja sen jälkeen otetaan sitten toisesta reunasta ja laitetaan lähelle kankaan suuta sukkula odottamaan. Seuraava kude heitetään sieltä suunnasta, mihin tämä ensimmäinen kude on tullut. Eli tässä kuvassa nyt, kun ykkösenä on toi oranssi kude ja se on heitetty ensiksi vasemmalta oikealle, niin nyt tämä kakkonen keltainen kude lähteekin oikealta vasemmalle. Ja sen jälkeen se toinen kude laitetaan tämän ensimmäisen taakse. Ja tästä lähtien aina kun heitetään seuraava kude, niin se laitetaan lähelle kutojaa ja aina otetaan käyttöön sitten, kun kaikki 3 sukkulaa on tässä työssä kiinni, niin sen jälkeen aina se kankaan suuta lähinnä oleva lähtee liikkeelle. Eli nyt heitetään vielä se 3. kude. Tässä tuo turkoosi, se lähtee sieltä reunasta virjöön, minne tuo edellinen kude on tullut. Ja kakkoskude tuli tuonne vasemmalle, niin tämä 3. kude lähtee nyt vasemmalta. Ja nyt on tosiaan kaikki kuteet käytössä. Kaikki sukkulat on nyt tässä työssä kiinni. Ja tämän jälkeen lähdetään sitten kutomaan niin, että aina otetaan se lähinnä kankaan suuta oleva kude. Eli tämä 4. tämä viimeinen kuva tässä kuvasarjassa kertoo siitä, että toi ykköskude, joka on lähimpänä tuolla kankaan suuta, eli mitä kudotaan, niin se heitetään nyt seuraavaksi sinne virjöön ja sen pää on tuolla oikealla, minne tuo 3. kude tuli. Ja sitten se heitetään sieltä ja laitetaan lähelle taas kutojan vatsaa. Eli näin se liikkuu niin, että aina tuolta läheltä kankaan suuta heitetään kudetta ja otetaan sitten se kude sieltä, sukkula sieltä virjöstä ja laitetaan lähelle kutojaa. Ja järjestys pitää koko ajan hyvänä ja aina samalla lailla mennä sitten noissa reunoissa. Eli tässä tapauksessa tulee niin, että aina toi kude, joka lähtee virjöön, menee sen edellisen kuteen päältä. Ja täytyy se järjestys säilyttää sen takia, että se punosmainen reuna näkyisi sitten kauniina siinä lopullisessa työssä. Ja katsotaan seuraavaksi vähän videolla, että mitenkäs tämä käytännössä sujuu. Eli tässä on nyt räsymattoa tulossa. Nyt ensimmäinen kude lähtee tuolta, tässä tapauksessa tuolta oikealta vasemmalle, jätetään syötöstä, kiristetään reunasta noin 2 kudetta, mutta vaan reunassa. Syötös jaetaan tonne tasaisesti. Sitten toinen kude lähtee sieltä reunasta, mihin toi ensimmäinen tuli, taas kiristetään reunasta. Syötös laitetaan tasaisesti, paukautetaan napakasti kiinni. 3. kude lähtee sieltä, mihin tuo toinen kude tuli ja sijoitetaan taas se sukkula lähelle kutojan vatsaa. Kiristetään taas reunassa, jätetään syötöstä, tasoitetaan se syötös ja paukautetaan napakasti kiinni. Ja mattoa kudotaan niin sanotusti umpivirjöllä, eli nyt tuossa vaiheessa, kun kude on heitetty tonne, kiristetään ja sitten sen jälkeen vaihdetaan polkusta ennen kuin lyödään. Se on umpivirjö, eli polkusta poljetaan ennen kuin kude lyödään kiinni tuohon kankaan suuhun. Ja avovirjö tarkoittaa sitä, että polkunen vaihdetaan vasta sen jälkeen, kun kude on jo lyöty, mutta mattoa kudotaan näin, että sitä kudotaan umpivirjöllä. Ja kohta alkaa olla se vaihe, että pitäisi siirtää jo pingotintakin, että pingotin on ollut nyt siellä kohta ton oman mittansa verran, että ton leveyden, ton piikkien leveyden verran, eli sen 3 senttiä, 3-4 senttiä, ja sitten tuleekin jo aika siirtää pingotinta, että se varmasti sitten pingottaa jokaisen kohdan tuossa kudottavassa työssä ja
tässä on sitten pingottimen paikanvaihdon aika. Ja aina tonne lähelle noin sentti sieltä kankaansuun reunasta jätetään toi pingotin ja jatketaan taas kutomista sitten eteenpäin. Ja matonkuteissa joskus tuossa räsykuteissa nyt käännän niin, että tulee tietyn väriset kohdat näkyviin, joita haluan, niin jos on erilaista eri puolilta se kude, niin voi joutua niitä välillä vähän kääntämään.